Ja sit tuutte koputtaa tähän poliisimestarin Tönön ikkunaan. Ai, ne ihan tiedäkseni. Joo. Te viette niin pojat muksahtaa sinne ja noi lavat tulee nimittäin olemaan. No niin, eräperin. Eräperin. Kyllä, ei ole. No niin. Polkalauttu. Eikä tähän ole laulua. Laulakaa sitä. Tässäkö mä nyt vedän? Ei vielä, sitten vaan. Ihan koita mullikoit vielä tästä. Koputukset ensiksi. Niin. Varovasti. No niin. Tuolla paksummalla oli suu täynnä piparkakkuja. Onko se totta? Kun vangitsemme hänet. Kas hän on niin ihastunut piparkakkuihin. Hetkinen, pitääpä kirjoittaa ihastunut piparkakkui.